toinen yritys tänä vuonna Minix-raketilla. Suurin piirtein samat osat. Painesäädin on vaihdettu viime lennosta. Työntövoima on hyvin, 4,5 kiloa. Newtoneina 44 tai jotain. Tää painaa 1300 grammaa. Sitten siihen tulee vielä polttoainetta noin 40 grammaa, happea säiliöä. Samat 40 grammaa suurin piirtein. Työntövoimaa pitäisi olla tarpeeksi. Ongelmana on se, että kuinka nopeasti tämä nousee laukaisutornissa ja milloin evät alkaa toimia. Laukaisutorni ei ole kuin jotain 2,3 metriä. Raketti on varustettu korkeusmittarilla, painetunnistin korkeusmittari. Tässä on polttoainesäiliö, joka toimii siten, paineistetaan tällä hapella. Kuulostaa vaaralliselta, kyllä, tiedän sen. Mutta niin se vaan tehdään. Tässä säästetään paljon painoa, kun ei käytetä jotain muuta. Typpikaasua vaatii omat säiliöt ja venttiilit. Raketissa on siis vain yksi venttiili ja se on tässä. Jos täällä rakettimoottorissa on kipinä ja tämä avataan näin, sieltä alkaa tulla hapen ja alkoholivesiseoksen seosta moottoriin ja moottori syttyy ja raketti lähtee lentoon periaatteessa. Tietenkin tämän voi avata näin, mutta meillä ei ole koehenkilöä tähän avaamiseen, joten tämä hoidetaan narulla vetämällä siten, että naru vedetään alas tuonne ja toivotaan, että se irtautuu tässä vaiheessa ja raketti on täysin vapaa nousee. Jos naru jää kiinni tässä vaiheessa, niin todennäköisesti raketti ei nouse yhtään mihinkään. Tässä lukee selvästi Remove before flight. Tätä ei voi unohtaa siis. Ei todellakaan, eikä saa unohtaa. Tänne on viritelty laskuvarjo. Se on tiukasti paketoitu. Kun otan tästä pari salpaa pois, se ikään kuin virittyy siihen. Ja täällä on 3 pientä salpaa sisällä, mitkä vetäytyvät sisälle silloin, kun minä haluan radio-ohjauslaitteella pistän signaalin sinne. Ja täällä on akku ja vastaanotin ja katkaisin. Laskuvarjo saattaa toimia, tämä laukaisumekanismi toimia, mutta se, että meneekö raketti suoraan ylös arviolta 100 metriin saattaa maksimissaan mennä, niin se on täysin epävarmaa. Todennäköisesti ei mene suoraan, joten ehkä olen turhaa työtä tehnyt ja laittanut siihen laskuvarjoon, mutta viime lennossa ei ollut laskuvarjoa ja se nousi noin 10 metriä suurin piirtein ja tuli alas. Ei hajonnut ainakaan kovin pahasti. Joten mennäänpäs katsomaan, mitä tapahtuu. Katsotaan miten menee. Sytytys. Tässä oli vähän draamaa, nimittäin vedin narua
moottori käynnistyi, lähti ylös ja minä vahingossa vapautin tahtomattani laskuvarjon lähtökiihdytyksen aikana. Sen takia se tuli niin ulos. En ymmärrä miksi minä tein sen. Mun olisi pitänyt odottaa se ihan kunnes se olisi ollut lakipisteessä. Toisaalta laskuvarjo näytti toimiva ja tuli alas kivasti. Mennäänpäs katsomaan miltä näyttää raketti. Näytti siltä ja näyttää edelleenkin siltä, että laskuvarjo toimi mainiosti. Yläilmoihin mentäessä laskuvarjon laukaisu. Onko ennen kuultu? On. Näitä tapauksia on. Katsotaanpas rakettia. Tää on aavistuksen kuuma vielä. Joo, liimaukset on pettänyt niin kuin odotettavissa oli. Puu saa pettää, ei sen väliä. Kunhan tärkeät osat pysyvät kunnossa. Näyttää siltä, että kaikki tärkeät osat on. Meillä on korkeusmittari, se näyttää meille täsmällisen korkeuden, että mihin pääsimme. Näkyviä vaurioita. Tämä on tullut maahan ekana. Onneksi tuli. Toimi ikään kuin iskun vaimentimena. Puut on hajonnut. Tässä nähdään. Narun piti olla tuolla, mutta se teki tähän tällaisen kulkuaukon. Eli tää on yllättävän vahva tämä limsapullon muovikuori. Se ei leikkaantunut kokonaan pois, niin kuin ajattelin ehkä. Laskuvarjo. Näyttääpi olevan täysin kunnossa. Ja sitten on mielenkiintoista nähdä, kuinka korkealle tämä laite meni. – 14 metrin korkeudessa laskuvarjo laukaistiin. 7 metriä sekunnissa alastulo nopeus. Simulaatiossa oli aika samat arvot. Ja sitten ensimmäisenä tärkein tieto 18 metriä lentokorkeus. 37 metriä sekunnissa maksiminopeus.